Kipinää lasten lehden tuore numero on ilmestynyt suomen kielellä. Tarkastelkaamme yhdessä lehden tarjoamaa sisältöä. Kipinän etukannessa on Mikhail Salavjovin piirtämä kuva suloisesta ja liikuttavasta sinisilmäisestä tiikerin pennusta, joka tahtoo tutustua ja ystävystyä ison kiiltävän tamminkaisen kanssa. Pienet lukijat voivat oppia soittaa paimen laulun sanat ja laulaa sen yhdessä vanhimpiensa kanssa, niin sanat kuin nootit ovat heti lehden alussa. Natalia Denisovan kirjoitus Matka myyttien tuolle puolen vie lukijat saman nimisen näyttelyn tunnelmaan. Matka myyttien tuolle puolen on suomalais-venäläis-virolaisen luovuutta ilman rajoja yhteistyöhankkeen lopputeos ja se on avoinna Karilan tasavallan kansallisessa museossa ensi lokakuun puoliväliin asti. Sergei Georgiev kertoo pikko Annin vilkkaasta elämästään ja tytön ajatuksistaan. Sivut on värikkäästi ja hauskasti kuvittanut Olga Dimitova. Margarita Pehkonen ohjaa lukijat urheilumaailmaan ja tutustuttaa heidät urheilulajien jokaiseen makuun. Lehden keskeltä löytyy kasvitarha sanastoa. Sanojen omaksumista helpottaa Margarita Jufan kuvitus. Maria Koivestoinen ja kuvittaja Olga Ikkonen kertovat Maijan ja hänen isoveljensä Anteron seikkailuista Suomessa. Karilan kansankirjailija Jaakko Rugevin syntymästä on kulunut tasan 100 vuotta. Tämä vuosi on julistettu Kostamuksen koulussa numero yksi Jaakko Rugevin vuodeksi. Sen yhteydessä koulussa järjestettiin ja toteutettiin erilaisia teematapahtumia ja yksi niistä oli taiden näyttely Jaakkolasten silmin. Monenlaisia tehtäviä eli pähkinöitä purtavaksi löytyy näiden kertomusten ja artikkelien lisäksi kipinän tuoreesta numerosta. Esimerkiksi Natalia Kuzmina kertoo siitä, miten voi ommella pehmeän ja ystävällisen näköisen mesikämmenen eli karhun. Ohessa olevista valokuvista ilmenee, että tehtävä ei näytä kovin monimutkaiselta. Lehden takakannessa on perinteinen lasten taidegalleria. Tällä kertaa siihen valittiin moottoripyöräurheiluun liittyviä piirustuksia.